universumi kysyy, tai itse asiassa enemmänkin sanoo, että mun pitäisi tehdä jotain, eli tee seuraavaksi video sinun itsesi filosofiasta. Tämä on vähän, nämä on aina vähän vaikeat silleen, että saa oikeasti olla filosofi, että et pystyy luomaan oman filosofian. Ainakin itselle se on lähinnä sitä, että lainaa paljon muilta. Lainaa ajatuksia, sitten vähän niin kuin punnitsee sitä ajatusta ja suhteuttaa johonkin toiseen ajatukseen, ja sitten siitä tulee joku tietty lopputulos. Mutta myös se, että mä en oikein tiedä, että mitä me tarkoittaa sille, että jos puhutaan vaan, että minkälainen filosofia mulla on, koska se on aika laaja kysymys. Erikseen on tietenkin vielä elämäfilosofia, että miten elämää pitäisi olla, ja sillä tavalla, minkälaisen merkityksen haluaa antaa omalle yksittäiselle elämälle, tai miten kokeet muiden pitäisi elää elämää, mutta no, itse mun elämäfilosofinen lähtökohta onkin, että se pitää määritellä itselle, koska kaikilla on erilaiset tilanteet ja kaikilla on erilaiset aivot, kaikki ajattelee eri tavoilla, jonka takia pitää luoda se merkitys ja tulevaisuuden suunnitelmat, mitkä tahansa sitten sen mukaisesti. Tietenkin myös sekin, että ihmiset muuttuu, jolloin sen elämänfilosofian pitää muuttua. Eli tilanteiden lisäksi myös ihmiset itse muuttuu. Ihminen on hyvin erilainen lapsena, ihminen on hyvin erilainen teinänä, ihminen on hyvin erilainen nuorena aikuisena, ihminen on hyvin erilainen aikuisena, ihminen on hyvin erilainen vanhuksena. Ja voi myös vuoden sisällä tulla jotain merkittäviä muutoksia, tai ei tule ollenkaan, tai mitä tahansa muuta. Et me voidaan yhtenä päivänä katsoa jotain lentävää lintua ja saada joku saatana valaistuminen ja olla sen jälkeen sitten ihan silleen, että wow, vittu mä oon valaistunut ja sen jälkeen pyrkii olemaan jotenkin täysin erilainen ja sitten ehkä se onkin erilainen sen jälkeen tyylisesti. Ja varmaan ehkä tämä onkin se yleinen kokonaiselämän filosofia, mikä on. Sitten noin yleisesti mun filosofiaan kuuluu aika paljon tietynlainen, mä en tiedä, onko tieteellinen maailmankuva, no varmaan tieteellinen maailmankuva. Mä pyrin löytää kaikki selitykset siihen, tai pyrin selittämään kaikki asiat tai näkemään ne sellaisena, että miten muut asiat, muut ihmiset, jotka on tutkinut asiaa, niin sanoisivat siitä, tai miten ylipäätänsä me ajatellaan asioita. Eli mielelläni, jos mä uskon johonkin asiaan, niin mä pyrin miettimään ensinnäkin, että miksi mä uskon siihen, onko psykologiassa jotain, mikä voisi selittää sitä, onko jotain tiettyä ajatusvirheitä, mitä ihmiset tekee, ja sitä rataa. Ja sit mä mielelläni haluan tietää, että no, ne, jotka on tutkinut tätä, niin mitä ne on ajatellut siitä ja muuta, ja sitten jonkunnäköinen perusta, mitä nyt koulusta yleensä saadaan, jonka kautta sitten heijastelee niitä asioita. Koska mä oon huomannut, että meillä ihmisillä on taipuvaisuus uskoa aika väärin asioista, koska meillä on niin kuin sillään, että ellei me oikeasti selvitetä jotain tutkimusta tai luota jostain tieteestä, että miten asiat on. Eli mä oon huomannut, että hyvin vähän on turhaa spekuloida jotain asioita silleen, että mitenköhän tämä on tai muuta, versus se, että oikeasti vaan lukee, mitä se on. Siis luonnontieteissä varsinkin näin. Kaikki niin kuin ravitsemukseen ja lääketieteen liittyvät asiat. Semmoisella yleisellä järjellä on hyvin vähän tekemistä niiden kanssa. Yleensä silloin saa hyvin vääriä vastauksia. Eli no niin kuin tiedonhankinnallisesti, niin pyrin tekemään. Totta kai, onhan me, kyllä me loogisesti osataan päätellä asioita. Mä osaan päätellä sen, että jos mä heitän tämän mukin seinään, niin se menee rikki. Mun ei tarvitse lukea siitä, että meneekö se nyt oikeasti rikki. Mutta tämmöinen pallottelu just tämmöisten asian kanssa, mitä voi intuitiivisesti suoraan päätellä tai loogisesti päätellä, ja mitkä on sitten taas semmoisia asioita, mitkä vaatii empiiriaa. Ja itse asiassa ehkä näin sen voi, mä just erottelinkin sen, että nämä asiat vaatii empiiristä tietoa, nämä vaatii sitä, että joku oikeasti selvittänyt. Ja näitä joskus välillä tehdäänkin tämmöisiä kyselyitä, missä selvitetään, että mikä on, tai millä tavalla niin kuin ihmiset osaa selittää ilmiöitä tai asioita. Näitä on siis lukuisia, hirveän paljon tutkimuksia. Siis on esimerkiksi huomattu sitä, että vaikka ihminen ei tiedä jostain asiasta, mutta jos on semmoinen asia vaikka tyyli, että no, mitä mieltä sä oot Suomen poliittisesta tilanteesta suhteessa Venäjään, niin ihmiset voi alkaa selittää vaikka viinka paljon asioita, vaikka niillä on oikeasti koskaan välttämättä lukenut aiheesta, että ne on vain kuullut sivukorvalla jotain joskus kuullut muuta.
Tai sitten jos kysytään tämmöisiä ihan luonnontieteisiin liittyviä asioita, jos teet näin tai näin, niin mitä pitäisi tehdä tai muuta tyyliin. Mulla tulee aina vaan tämä esimerkki mieleen, se on helppo esimerkki, mikä tulee mieleen, mutta kysytään ihmisiltä, että missä kohtaa lentokone tiputtaa pommin, niin hirveän yllättävän moni ihminen vastaa, että kun se on sen kohteen yläpuolella, mikä ei tietenkään pidä paikkansa, vaan sä pudotat sen ennen, koska jos lentokone liikkuu, niin pommi ei mene vaan näin. Vaan se menee niin kuin sen lentokoneen matkassa. Tai muita kysymyksiä liittyen mihin tahansa. Ja sen takia on just tärkeää näissä tilanteissa, jos sillä oikeasti on merkitystä. Kyllähän mun filosofia myös kuuluu se, että jos joku asia ei itselle merkityksellinen, niin jos se tarvitsee tietää sitä. En mä näe, että ihmisten välttämättä tosiaan pitäisi tietää, miten mikro oikeasti toimii. Että se voi liittää, että niin kuin, hei, mä laitan sinne mun ruokaa ja sitten se lämpenee, jos mä saan lämmintä ruokaa tyyppisesti. Okei, tietenkin sitten jos siinä vaiheessa, jos on silleen, että mikrosta tulee säteily ja alkaa derppaamaan ihan vitusti, niin sitten voi olla ihan hyvä tietää, että hei, se värisyttää nyt vesimolekyyliä, joka saa sen ruoan lämpenemään. Niin tämmöinen tieto voi olla sellainen rauhallinen ja semmoinen, että okei, nyt mä en usko sitä paskapuhetta jostain säteilystä tai muusta, joka olisi yhtäkkiä vaarallista tämän tyyppistä. Että näissä asioissa se auttaa. Ja sitten yksi isompia filosofioita on aina katsoa kokonaiskuvaa yhteiskunnallisessa keskustelussa yksilötarinoiden sijasta. Ei mitään, että joo, mun setä ja täti teki tämmöstä ja tämmöstä ja kerran oli kaupassa ja siellä oli Petteri ja bla bla bla. Vaan ihan oikeasti tilastokeskukselta saa suoraa tilastoja asioista. Tai sitten on olemassa selvityksiä, myös journalismi voi auttaa, voi olla jotain hitaan journalismin juttuja, missä on selvitetty asioita juurta jaksain, ja niistä voi sitten katsoa. Esimerkiksi MOT on hyvä ohjelma, jossa juurta jaksain jaksetaan selvitellä asioita. Ja MOTkin on kompuroinut aina välillä siellä sun täällä, mutta yleisesti ottaen tehnyt todella hyvää työtä. Enkä myös Longplay. Et yrittää ottaa vähän hitaammin otetta asioista. Vaikka niinku ihmiset alkaa hirveästi hössättää, jos tapahtuu joku tietty asia. Nyt vähän aikaa sitten tapahtui tämä, että missä toi auto oli ajanut Siilitiellä, muistaakseni. Niin silleen, että okei, tämmöinen on tapahtunut. Ja ei sinällään, että okei, sen tietää. Mutta ei sinällään reagoi kuin vasta ehkä kahden päivän päästä, jos on kirjoitettu jotain. Koska oli hyvin paljon ihmisiä, jotka oli silleen, että ahaa, nyt tätä tapahtuu Suomessakin, että on jotain terroristiskoja tai muuta. Ja sitten silleen, että ei, älä ole niin vitun idiootti. Odota faktoja, jotka oli sitten hyvin selvät. Tai siis on siinä vieläkin selvitettävää. Mutta ilmeisesti kyseessä ei ollut mikään tahallinen teko, tai ainakin se oli tieto siitä. Mutta sekin, että pitää sitten tiedon, että okei, ilmeisesti kyseessä ei ole tahallinen teko. Saattaa olla, että voikin olla, että se onkin tahallinen teko jossain vaiheessa. Mutta ei vedä hirveän pitkälle meneviä johtopäätöksiä, eikä asian kanssa sit suhteen kannata sitten reagoida sillä, että nyt Suomessa tehdään terroristi-iskuja. Ei mun mielestä kovin vaikea asia. Ja semmoinen asia, mitä omassa filosofiassa ainakin pitää. Ja sitten totta kai joskus niitäkin ihminen tulee reagoitua nopeasti pienellä tiedolla, jos on semmoinen aihe, mikä on itselle tärkeä, ja sitten siihen suhtautuu tunteellisesti. Mitäs muuta omasta filosofiasta? Niin. Ei varmaan sen enempää siis sinällään, että kyllähän mä voisin ottaa hirveän paljon erilaisia kohtia, koska kyseessä on aika laaja kysymys. Enkä varmaan pystyisi tähän videoon ajatella hirveän paljon asioita, minkä kautta mä voisin vastata tähän suoranaisesti. Ehkä etiikasta sen verran, että mä oon itse pitkään jo pyrkinyt rakentamaan semmoista siltaa seurausetiikan ja velvollisuusetiikan välillä. Eli siltaa sen kautta, että mun mielestä on selkeästi tilanteita, missä seurausetiikka on liian kylmä, ja mun mielestä on selkeästi tilanteita, missä velvollisuusetiikka on vaan naivia. Ja siis, jos mä puran tuon hyvin yksinkertaisesti, niin velvollisuusetiikassa käytännössä se on se, että miten sä teet asioita, ja seurausetiikassa se on se, että tehdään asiat sen mukaan, millä on hyvät seuraukset, vaikka se teko itsessäänkin saattaisi olla epäeettinen. Ja sitten myös se velvollisuusetiikka voi olla liian tiukka jossakin tilanteessa, mutta siinä on aika paljon tietenkin pallottelua, mitä velvollisuusetiikot on tehnyt, ja on hyvin isokin alue, mihin voi tutustua,
ja siellä riittää monta eri koulukuntaa käytännössä, jotka sitten selittää auki niitä asioita. Seurausetiikasta tietenkin sit niinku, puhun enemmän tämmöisestä John Stuart Millin mukaisesta utilitarismista, enkä Jeremy Benthamin, ja siis mä näen kyllä ihan suoranaisesti, että John Stuart Millin utilitarismi on vähän niin kuin Jeremy Benthamin utilitarismi niin 2.0. Varmasti, ja siis onkin John Stuart Millinkin kautta utilitarismi kehittyy eteenpäin ja muuta. Et löytyy tälläkin hetkellä eläviä filosofia, niin kuin Peter Singer, joka on hyvin, hyvin utilitaristinen henkilö, ja joka on puhunut paljon eläinten oikeuksista ja yleisestä laajasta oikeudenmukaisuudesta maailmassa. Ja sen sellaisista asioista, just esimerkiksi tämä, että jos antaa rahaa hyvän tekeväisyyteen, niin miksi antaa sitä semmoiselle kohteelle, kun siis niin kuin radikaalista voi olla, että sä voit rahoittaa 2000 euroa, tai sä voit antaa vaikka 1000 euroa hyvän tekeväisyyteen, joka vaikka vaikuttaa positiivisesti 5 ihmisen elämään, tai sitten sä voisit antaa 1000 euroa johonkin hyvän tekeväisyyden kohteen, joka perastaisi vaikka 100 ihmisen hengen tyylisesti. Tämmöisiä raakoja yksinkertaistuksia, mutta siinä on mun mielestä niin kuin hyvin paljon osuvia pointteja. Mun on hyvin vaikea argumentoida sitä vastaan. Muulla tasolla kuin tietenkin noin yleisesti on hyvä, että ihmiset ylipäätänsä lahjoittaa hyvän tekeväisyyden. Se on positiivisempaa kuin negatiivisempaa. Mutta sitten, että miksi ei olisi tämmöistä selkeää priorisointia, tai että hei, voisinko lahjoittaa paremmin hyvän tekeväisyyteen rahaa. Niin on siis metafysiikka, se mitä mä näen, mitä on olemassa ja millä tavalla, niin hyvin vahvasti menee se, mitä luonnontieteet meille sanoo. Ei oikeastaan siitä sen enempää. Mutta siis mä pidän sosiaalista ulottuvuutta, sitä, että miten me ihmiset, meillä on symboliikkaa ja muuta. Eli vaikka just se, että yliopisto on enemmän kuin rakennus, kirkko on enemmän kuin se rakennus, raha on enemmän kuin paperiseteli ja tämän tyyppisiä asioita. Ne tuntuu aika itsestäänselviltä asioita, mutta yllättäen ihmiset tuntuu vähän niin kuin unohtavan näitä, varsinkin jos me puhutaan jostain asioista, jotka saattaisi olla vaikkapa sosiaalisesti rakennettuja asioita. Puhutaan siitä hauskasta sosiaalisesta konstruktionismista, niin tuntuu ihmisiltä aika nopeasti katoamaan käsitys sosiaalisesta ulottuvuudesta, kun aletaan siitä keskustelemaan, joka on huvittavaa, mutta ymmärrettävää. Metafysiikassa oli se, joo. No sit estetiikka. Mä itse uskon, että mielipideasioista voi väitellä, eli estetiikka, jos puhutaan niin kuin taiteen filosofiasta, niin meillä on kaikki itse asiassa keskustelu mistä tahansa luovasta tuotteesta on sitä, että meillä on subjektiiviset väitteet, tai semmoiset täyssubjektiiviset väitteet, jotka on silleen, että minä pidän suklaajatelosta tai minä pidän vanilja-ajatelosta ja niin edespäin, ja se on se kokemus, minkä sä saat siitä, jolloin sitä vastaan ei voi argumentoida. Sä et voi sanoa, että no, sulla ei ollut tuota kokemusta tai muuta. Sitten meillä on intersubjektiiviset asiat, meillä on ne, että miten yhteisön asiat koetaan, miten vaikkapa Star Wars-fanit tykkää sitä Star Wars-leffasta, ja miten ne, jotka ei ole Star Wars-faneja, tykkää siitä jostain leffasta. Eli näistä voi väitellä sitten niiden yhteiseen sisällä, ja siinä oikeasti on sitten väiteltävä arvosti asioita. Ja sitten nämä objektiiviset asiat on oikeastaan se, että taiteilijan pyrkimys johonkin, jossa se ei onnistu, ja sitten sä pystyt perustelemaan, että sillä oli se pyrkimys, ja miksei se onnistunut siinä asiassa. Ja sitten on jonkunnäköiset, tää menee lähelle sitä ekaa kohtaa, mutta tämmöiset subliimikokemukset, eli tämmöiset henkevät kokemukset, kaikki tämän tyyppiset asiat, niin niistä voi keskustella. Väittely on ehkä vähän väärä sanoa, mutta keskustelu on hyvinkin mielekästä. Niin tietenkin sitten kaikki metatekstit, mitä voi olla missä tahansa luovassa teoksessa, voi olla metatekstiä, ja siinä voi olla joku tulkinta, mitä siitä saadaan. Ja tästäkin voi väitellä ja puhua ja keskustella. Ja voi joskus jopa sanoa, että jonkun tulkinta voi olla huono.
Ja sitten yksi asia, mikä myös on mulla vahvana taiteen filosofiassa, on se, että mun mielestä teoksissa taiteilija voi hyvinkin olla kuollut sillä. Eli tämä on tämmöinen termi, mitä vähän käytetään silleen, että luoja on kuollut. Eli sen tekstistä saatavat tulkinnat ja muut, niin ne voi olla ihan legitiimejä, vaikka se taiteilija itse ei tarkoittanut niitä. Ja mun mielestä on kuitenkin hyvä keskustella siitä, että keskustellaan, mitä taiteilija tarkoitti jollakin asialla ihan oikeasti, mutta sitten samaan aikaan mun mielestä tulkinnat, jotka on niin kuin toissijaisia kuin mitä se taiteilija on tarkoittanut, niin voi silti olla todella arvokkaita ja voi tuoda sille teokselle paljon lisää. Ja tästä on esimerkiksi puhuttu paljon, mä en ole nähnyt kyseistä animea, mutta tätä käytetään jotenkin esimerkkinä, niin ne on Genesis Evangelion, ja siinä on ihan hirveän paljon erilaisia tulkintoja siitä animesta, ja aika syvällisiäkin tulkintoja, mutta sitten se luoja on vähän sanonut, että tämä on vaan ihan hirveet paskaa, mitä vittua te teette tämmöistä, että niinku, ymmärtäkää nyt tai tämmöisenä. Tai Dia Antwoord esimerkiksi, niinku artist duona, niin niiltä on monesti kysytty, että niinku, teillä on tämmöistä diippi-juttuja ja muuta, mutta ne on silleen, niinku, että vittu ihan sama, niinku, että nauttakaa niistä, ne on semmoisia kuin ne on ja muuta. Niillä on ehkä enemmän se, että ne haluaa irtautua täysin niinku, sanomasta edes mitään, että pitääkö ne tulkinnat paikkaansa, onko siellä jotain diippiä tasoa jossain tietyssä kohtaa ja muuta. Ontologia. Joo, ei ehkä mennä ontologiaan. Tai sekin nyt ehkä... Niistäkin varmasti, jos me niinku, en mä tiedä, aika vähän mulla on mitään oikeasti vakavaa kelaa jostain ontologiasta, siis siitä, että erinäköisten olioiden olemassaolosta, nyt puhutaan filosofisessa, niin kuin olio, eli asia tietyllä tavalla, mutta ei mulla ole mitään niin kuin ainakaan vahvoja kantoja siihen, se ei ole ainakaan mulla herättänyt semmoisen, että nyt mä oon just tätä mieltä tai muuta. Mut joo, ei mä ehkä tästä tän enempää olla höpisemään. Tuntuu, että mä menen vaan enemmän eksyksiin, mitä enemmän mä kaivelen tätä asiaa tämän suhteen. Koska mun mielestä tossa tuli kaikki oleellisimmat asiat. Mut jos joku haluaa jotain tarkennusta, niin voitte kysyä, että hei, voisitko tarkentaa, mitä nimeltä olet nimenomaan just tästä osa-alueesta tai tästä osa-alueesta. Niin sit se voisi olla vähän helpompaa kuin se, että mä vaan niin kun saan hirveän yleisen asian, joka koskettaa kaikkea, niin... Että niinku, mitä sä arvioisit kaikkia, tyyppisesti. Mutta tämän verran mä ainakin pystyn arvioimaan sitä.